Te olette aika tarkasti parin vuoden välein julkaissut levyjä, niin millaisista lähtökohdista tätä uutta tulevaa levyä lähdettiin tekemään niin kuin Your Highnessin jälkeen? Innostuneista. Mä ajattelin, että se menestyi paremmin se levy kuin mikään meidän aikaisempi, ja sitten siihen levyyn ehkä niin kuin silleen jouduttiin hakemaan semmoinen uusi biisintekoprosessi, että meitä oli aikaisemmin ehkä semmoisen yhden pääsäveltäjä tyypin sijaan, niin nyt niin kuin 4 kaveria säveltämässä, niin se oli ehkä semmoinen niin kuin prosessinomaisempi prokkis, ja musta tuntui, että siinä niin kuin se tavallaan harjoiteltiin niin kuin hyvin valmiiksi, niin nyt ikään kuin sitä samaa rataa saatiin sitten vaan niin kuin jatkaa, ja musta semmoisella niin kuin hyvällä spiritillä siitä edellisen perään, niin tässä oli ehkä semmoinen Your Highness 2.0 niin kuin lähtökohta hyvin käsillä. Jos tämä oli Your Highness 2.0, niin mihin suuntaan näkisitte, että teidän musiikki on kehittynyt edellisestä levystä, tai miksei myös Godsendista ja Hiilistäkin? Kyllä se varmaan semmoinen yhteinen nimittäjä koko sille musiikille ja kehitykselle on se, että varmasti ollaan niin kuin laajennettu sitä spektriä musiikillisesti juurikin, että niitä ääripäitä on pyritty ihan tietoisestikin venyttämään, että ei haluttu enää tietyssä vaiheessa jäädä ehkä siihen semmoiseen tiettyjen raamien sisään, sinne melodetin sisään, vaan löytää sitten vähän uusia tapoja tuoda niin kuin uusia aspekteja siihen musiikkiin, ja sitä kautta nyt niin kuin, jos Your Highness oli steppi eteenpäin siitä perinteisestä melodetista, niin nyt varmasti ollaan vielä sitten löydetty uusia näkökulmia, että kuinka tätä meidän musiikkia voi sitten tehdä. Kyllä, ja voisin jatkaa silleen, että ajattelisin, että mikä olisi tavallaan semmoista niin kuin luonnollista jatkumoa, niin varmasti koitetaan pitää semmoinen niin kuin sama tämmöinen vapaus biisin tekemisessä, ja että on niin kuin silleen äärimmäisen kiva ja hieno porukka tehdä niin kuin musiikkia, että tässä on varaa aika paljon kokeilla ja tarjota niin kuin rohkeastikin kaikenlaista tiskiä, ja sieltä kyllä tulee sitten palautetta, että jos joku on niin kuin hyvä tai ei ole hyvä tai jotain kannattaa niin kuin kehittää, ja toivoisin, että semmoinen niin kuin, ja uskonkin, että se semmoinen samanlainen niin kuin tavallaan hyvin vapaat raamit niin kuin tehdä sit musiikkia, niin on tässä kyllä niin kuin edelleen läsnä, että minkälaisia biisejä sieltä sitten jatkossa tulee tai mihin se tarkalleen ottaen menee, niin vaikea sanoa. Voihan se olla, että on semmoinen fiilis, että veivotaan paljon melodioita ja sitten tehdään paljon sellaisia biisejä, mutta mun hunchini on, että niin kuin siellä varmaan vähän niin kuin tavallaan samansuuntaisesti, että tunnistettava soundi löytyy ja on jotain uutta ja sitten on myöskin niin kuin sitten vanhaa siellä mukana. Löytyykö teille täältä levyltä jotain sellaista yhteenvetävää ajatusta, vaikkei nyt mistään teemalevystä olisikaan kyse? Haluatko lyrikisti vastata siihen? No joo, että mä oon tästä käyttänyt semmoista ilmaisua kuin Stages of Grief, minkä lävitse tässä levyllä oikeastaan niin kuin lyyrisesti rymytään. Ei välttämättä niinkään, että se menisi järjestyksessä se albumi, mutta se on mun mielestä aika hyvä semmoinen termi kuvaamaan sitä, että mistä suunnilleen on kyse. Että henkilökohtainen albumi, henkilökohtaisia tekstiä, tarinoita ja sinänsä niin kuin noudattaa samaa linjaa, mitä on aiemminkin tehty bändin kanssa, eli sanotukset on enemmän tai vähemmän ollut henkilökohtaisia ja kertoo omista elämän kokemuksista ja pyörii aika pitkälti ihmissuhdekentällä. Ja tästä nyt ehkä tuli sitten kokonaisuutena se meidän historian suurin heartbreak, sanotaan näin. Otettaisiko vaikka jokaiselta ehkä yksi biisi nosto noilta tulevilta 10 ja bonukset tietysti päälle, niin jotka vähän ehkä pitäisi sisällään näitä uusia aspekteja, mistä puhuitte, ja ehkä sitten näitä surun vaiheitakin. No mä voin aloittaa vaikka yhdestä semmoisesta, että missä on niin kuin uusia aspekteja, niin se on nyt julkaistu sinkkuna The Sun Still in Me, että siinä on käännetty ehkä semmoinen perinteinen niin kuin tämmöiseen syntikoilla tuettuun niin kuin melodödön liittyvä aspekti niin kuin ympäri, että yleensä siellä laitettu synät kertsin taustalle sitten niin kuin sinne kitaroiden ja lead-kitaran alle niin kuin sitten tukemaan sitä vallia sinne, ja tässä biisissä haluttiin ehkä kääntää vähän toisinpäin, että nyt siellä on niin kuin se synä, mikä niin kuin liidaa niin eden vaikutteineen, ja siellä on kuitenkin niin kuin alla aika tiukkaa, aika aggressiivista riffittelyä, mutta nyt tavallaan ne tukee niin kuin sitä synämaailmaa, että siinä on yksi semmoinen, ja sitten ei ole perinteistä niin kuin varsinaista lead-kitaraa myöskään niin kuin siellä kertosäkeessä esimerkiksi mukana, niin siinä on yksi sellainen niin kuin
missä on ehkä hypätty sitten vähän siitä perinteisessä kaavasta ulkopuolelle. Joo, itse poimisin varmaan levy avausraidan Of Course I Still Love You. Se oli ensimmäinen kappale, mikä tälle albumille sävellettiin, ja oli myös ensimmäinen biisi, mihin kirjoitin lyriikat ja tein laulusopparit ja muut. Se oli ensimmäinen niin sanottu valmis demo. Siinä on mielestäni aika hyvin läjässä samassa nipussa se, mitä albumi kokonaisuudessa edustaa. Eli on kaunista ja aggressiivista sekaisin ja ihan tiukalla punchlineilla levy sisään ja on temman vaihtoa ja kuitenkin melodiaa mukana jonkin verran. Ja toki henkilökohtainen kappale lyyriseltä puolelta, niin sikäli itselleni aika semmoinen suunnan näyttäjä siihen omaan tekemiseen ainakin tuossa koko albumilla. Jos mun pitäisi sit valita nyt joku semmoinen, mikä näistä kahdesta biisistä ehkä ero, niin ehkä mä voisin tämän Anomaly-biisin tuoda tässä esiin. Eli kyseessä on varmaan niin BRHG-historian kaikista rankin biisi. Siinä on jopa semmoista niin kuin vähän old school death metalli-vaikutteita tuotu ehkä tähän päivään. Varmaan lähempänä sitten musta tyyli, jos pitäisi kuvailla, niin menisi jopa tuonne deathcoren puolelle. Niin siinä on varmasti semmoinen styge, mitä ei ole aikaisemmin tehty ja mikä toivottavasti, jos osataan soittaa, niin pystytään myös livenä vetämään joskus silleen ja välittää se raakuus ja aggressio myös yleisölle, niin se olisi niin kuin itsellä semmoinen, mikä tästä nyt tässä vaiheessa kannattaa mainita. Mutta paljonhan siellä on muitakin yllätyksiä sitten kuulijalle luvassa. Mainitsitte tuossa, että tuossa biisin kirjoittamisessa niin asiat vähän muuttuivat tälle levylle, niin millaisella aikajanalla niin tätä albumia valmisteltiin? No, tämä oli ensimmäinen biisi tosiaan, toi Of Course I Still Love You, ja se syntyi, ensimmäinen demoversio, NS-valmis demoversio, oli tammikuu 22, ja Jor Haineshan tuli ulos silloin lokakuussa 2021. Eli kyllä se meillä yleensä aika nopeasti se fokus on sitten siirtynyt seuraavaan albumiin viimeistään tai about siinä vaiheessa, kun edellinen julkaistiin. Mutta tämä itse niin kun tekoprosessi, nauhoitusprosessi, niin taisi olla kolme eri sessiota, jossa joo, levy on nauhoitettu, niin siellä viimeiset biisit on varmaan tämän vuoden ihan alussa löytäneet vasta ne niin kun viimeiset muotonsa, eli varmaan sellainen noin vuoden prosessi niin kuin biisien näkökulmasta kokonaisuudessa. Jos tuossa biisin kirjoittamisessa puhalsi vähän uudet tuulet, niin löytyykö nauhoituksia jotain uusia juttuja tällä kertaa? No itse asiassa kyllä, että tämä äänitettiin nyt niin kuin ekaa kertaa. Me tehtiin niin kuin yhteistyötä tuon Deep Noise Studiosin Saku Moilasen kanssa, joka on äärettömän lahjakas kaveri niin kuin tietysti äänittäjänä, mutta hän on myöskin niin kuin musiikillisesti noin muutenkin ja äärettömän taitava niin kuin synisti, niin että josko nyt ei voi niin kuin semmoisesta niin kuin tuottamisesta puhua, mutta hänellä on paljon hyviä semmoisia pieniä ideoita ja sitten hänen kanssa oli tosi lepposa niin kuin tehdä ja teki hirmu hyvää duunia tämän koko äänityssysteemin kanssa ja sitten tietysti tuosta miksauksesta ja masteroinnista vastasi sitten Amerikasta Dan Brownstein, niin se oli tietysti sitten semmoinen niin kuin tuotannollinen upgrade sitten koko touhuun. Teillä on Suomen kiertuetta tulossa, mutta millaisia muita vähän niin kuin isompien linjoja tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? Isompien linjojen suunnitelmia on kasvaa isommat bändiksi. Nyt tehdään ensimmäinen iso headline rundi tässä syksyllä Suomessa ja totta kai ne tavoitteet ja unelmat on siinä, että tätä lystiä päästä sitten enenevissä määrin myös ulkomaille viemään ja kyllä siellä kovasti tällä hetkellä taustajoukot tekee duunia sen eteen, että ensi vuonna sitten vierailtaisiin mahdollisimman monilla festareilla niin Suomessa kuin ulkomailla ja totta kai se rundaaminenhan on niin kuin yksi tämän touhun suola, että mahdollisimman paljon keikkaa, kun pääsee vetämään, niin se on niin kuin lähtökohta kaikille. Ja enemmän keikkaa ja parempia keikkoja, sitä kautta se bändi kasvaa. Katsottiin vähän tulevaisuuteen, jos katsottaisiin ihan vähän myös menneeseen, että bändi on ollut kuitenkin kasassa jo melkein pariket vuotta, niin millaisia muistoja ne alkuajat tuo tällä hetkellä mieleen, jos puhutaan vuodesta 2005 tai
miksei Relevant Annihilation 2006. Nyt on kaveri tehnyt kotiläksyt, pisteet kotiin. Kyllä, ne on ihan huikeita aikoja, ja siellähän sitä pohjaa on niin kuin kaikin puolin luotu tälle tekemiselle, että silloin kun tämä bändi on varsinaisesti laitettu pystyyn, niin eihän me uskallettu 2 vuoteen ainakaan lähteä mihinkään keikoille, että taitaa olla 2007 kesä, milloin sitten ensimmäistä kertaa livenä esiinnyttiin, niin kyllä siellä on niin kuin siihen aikaan varsinkin aika paljon työtunteja vietetty tuolla treenikämpällä, ja totta kai nykyäänkin varmasti treenataan, mutta ehkä sitten vähän vähemmän ihan porukalla. Niin, ehkä silleen vähän niin kuin tavallaan fokusoidummin, ja että sinne ei mennä enää niin kuin reenikselle hengailemaan, että ehkä tässä on kaikki sen verran aikuistunut, että sitten sinne niin kuin tavallaan keräännytään asian äärelle tulevaa studiosessioa varten tai sitten juuri niin kuin keikkaa varten, että otetaan semmoisena isona pakettina haltuun. Välillä on jopa meidän miksaajan mukana siellä, että silleen tehdään ihan oikeita duunia sitten jonkun produktion eteen, niin sellaista kehitystä tapahtunut, mutta kyllä mulle tulee mieleen, itse en silloin vielä ollut edes porukassa, mutta Jose on puhunut, muistellut jotain resistoriklubia, mikä oli epäilemättä tehty jonkun olohuoneeseen ja joku hakkas harjan varrella toisesta kerroksesta niin kuin kattoo, että sieltä voisi sen möykän lopettaa. Niin. Yleisöä oli 2. Et kyllä siellä kaiken näköistä on tullut nähty ja koettu, ja aika lailla silloin niitä oppirahojakin maksettu keikkailun suhteen, niin. Mutta kivaahan tämä on ollut koko ajan. Tai en tiedä, onko se ollut ihan joka päivä, mutta se, että joka tapauksessa siinä aina on ollut semmoinen tietty suunta ja kulma kerroin ylöspäin, niin lämmöllä muistelee kaikkia niitä vanhojakin aikoja. Jos voidaan vielä hetki viettää siellä mennessä, niin tämä debyytti tuli kuitenkin sitten vasta 2012, että aika huolellisesti kypsytelty 7 vuotta sitä touhua, niin miksi debyytissä kesti niin kauan silloin? Homman nimi oli se, että me ei saatu levytysdiiliä aikaisemmin, että me tehtiin, julkaistiin muistaakseni 4 jonkinlaista omakustanne EP:tä, ja sitten päätettiin niiden jälkeen, että okei, me lähdetään itse tekemään nyt sitten debyyttilevy, jolla me saatiinkin sitten levytysdiili tuohon aikaan Spine Farmilta, ja hetken aikaa se oli aikamoista huumaa myös meille, mutta sitten tapahtuu taas elämän asioita, ja sitten mentiin ehkä vähän takapakkiin, kun sitten 2015 Where the Oceans Burnilla, niin tultiin ehkä sitten vielä näkyvämmin pintaan, ja sieltä asti oikeastaan minä näen sen niin, että on ollut niin kuin ihan selkeää nousua koko ajan. Joo, sama juttu, että mä liityin porukkaan niin kuin 2014 just sitä Oceansin tekemisen niin kuin aikoihin ja että ehkä siinä oli semmoinen fiilis, että sen debyytin jälkeen niin kuin vähän aikaa meni vähän liian kauan tavallaan niin kuin siirtyi siihen seuraavaan, vaikka siinä ollut tosiasiassa kun sit lopulta 3 vuotta niin kuin välissä, mutta kai se oli jo silloin niin kuin pitkä aika bisneksessä, että sit siitä niin kuin kierrokset on vaan niin kuin kasvanut, ja suhdanne on ollut niin kuin minun nähdäkseni myöskin niin kuin hyvä, että ihan samoin näen kuvion.